Hyvää sunnuntaipäivää Kouvolan, ei kun Suomen Helsingistä. Juppe näkyy siinä. Tervetuloa. Tässä meillä on äänityspöytä. Mikseri ammattikielessä. Äänittäjä lähti just paskalle, koska hänellä on krapula. Mitäs muuta täältä löytyy? Mennäänkö tota kautta? Mulla on kaljo tuossa samalla nappaa sen mukaan. Täällä on tällainen pienhuone, minkä on vuokrannut. Tässä nukutaan. Ja täällä meillä sit on tällainen käytävä. Täällä on laulutoppi, missä Juppekin just laulelee taustoin menestyksellä. Mikäs tuolla on toi joku inspiraatiolappu tuolla? No tää käy välillä jotain pakannoitakin. Sieltä tulee äänittäjä just käynyt paskalla. Olipa aika nopea. Hyvää päivää. Taisit valehella. Tässä huoneessa me tehdään kaikki meidän radiomainokset. Juomien kanssa ei näköjään mukaan. Täällä meillä on muuten täällä muun muassa Sosasola-automaatti, mikä jostain syystä meidän bändille ei ollut hirveästi käytössä, koska sieltä ei tullut tätä ylikäyttä Imatraa. Täällä on suihku. Tää on muuten helvetin hyvä suihku. Täältä saa tän vittu kunnon sademettä sateen päälle tarvittaessa, jos haluaa. Täällä on vittuvaista olla vaan suihkussa, jos harrastaa jotain yksinäistä seksiä, kun tuossa on ikkuna, missä on verho, sit näkee suoraan tänne. Sitten tässä on jo yksi turhuuksen turhuus. Infrapunasauna. Niin, siellä on sauna, missä ei yksinkertaisesti tee hevon vittua. Siellä ei heitetä löylyä eikä mitään. Siellä vaan istutaan. Siellä istutaan vaan ja ihmetellään. Siellä on radio. Ihminen niin kun periaatteessa on sama kuin mentäis kuivaa uuniin. Tullaan rusinaksi. Sitten meillä on kitchen. Kitchen, right here. Baby. Tää haisee nyt joku ihme vitun paska. Vittu, semmonen ihan vitu ihme homma. Täällä on vähän tällaista sotkustakin, mut tuolla tulee hyvää kahvia. Kahvi tulee hyvää. On mikrokaup vittuilee. Jääkaapis. Siellä on jopa ruokaa. Ja pakkasessa oli kans jotain. Täällä on sit niinku, nää on akuutti ruuat. Täällä on näköjään roskia. Tää on tällainen. Kierros päättyy. Tässä tehtiin vähän käsien läpsytystä. Joo. Ja takaisin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.